Kalves. Vittu. Tommosta kun joskus sais. Tai tommosta. Ja Ossi. Assi! Assi! No niin, Arre, sit reisillä vaan. Deep, deep down. Jep! Asia. Jep! Liikku, liikku. Helvet hikiä. Joo. Hyvin otta. Hyvin otta. Hyvin otta. Vielä vaan. Ja sieltä. Jes. Onne vittu lisää. Onko rullalla? Rullalla. Onko slogit rullalla? Mitä? Slogit rullalla vakosessa. Joo. Tää on kutsittaa reisi. Merke. On kova. Onks mun huki? Se on huki. Sitten mun huki! Lattis. 60 senttiä. Valoliitto. No niin, pieni pois. Sieltä niin. Jep! Hyvä. Kova ylös. Jep! Hyvä. Vittu, tulee, tulee! Kevenee vaan! Jep! Sieltä niin! Tone! Oli! Vielä vaan! Ouu, nyt saatana! Jep! Tiukkelemaan, tiukkelemaan! Hyvä! Kaks vielä! Kaks vielä pois! Jep! Sieltä vaan, sieltä vaan! Hyvä! Lämin itselleen! Oli! Tiukkelemaan! Ylös! Hyvä! Hyvä oli! Nyt mä vittu on kiva liike. Ei saatan. Vittu, ei takapyppi koskaan alkuvaa. Oli vielä yksi sarja. Sulla oli vielä yksi sarja. Onko hiki? Eka otettiin kympelä yö. Siellä otettiin kuulettu 20 kattaria ja kympi on paino 20 kattaria. Parempi ja viton on. 6, 4, 5, 6. Ja tää on tavoite. Yhden lepun tavoite on pitää. 12, 14, 15, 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
Mennään. Ykkönen. Kakkonen. Kolme. Jutan. Neljä. Viis. Joo. Kuusi. Leikka. Kolme vielä. Jep. Ylemmö. Kaksi vielä. Kakkonen. Kaksi vielä. Ossilla. Hyvän näköistä. Tuli vielä pohkeita, Panneri Viskaa. Kvainari PR. Jonkin voi hyvin. Etkö voi? Ei voi hyvin. Voi harmi. Tähän on tultu. Ole mies. Taas K15. K15. Juu, kattoo siellä. Joo, K15.
Joo. Jos mä tuun sun viereen istumaan. Sano, että oli hyvä, että teet ässiä käsipäivän kysypäivän. Puhu jostain oksettavasta asiasta. No eka mikä tuli mieleen, niin mä viitti. Tota... Sano vaan. Red Bull Feijo, Pan Liitto. Joo, toi. Mä en haistaa tonne vessaan, Jarkko kävi vessassa. Kyllä. Eiss. Issi mua on soija hedelmä pato. Yö. Ne pikkupojat kävi tuolla haistella. Ne ei kauan muuten viipynyt siellä. Oho. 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 Hyi vittu. Ei tullut. Ei. Kaksi liikettä. No niin kuin vanha liitto. Vanha liitto. Puhosta oksettavasta vielä. Mistäs mä jatkus? Tiedätkö, kun... Okei. Tiedätkö, kun on semmosia koko kaloja, esimerkiksi silakoita? Joo. Mulla tuli mieleen tuossa duunissa, kun on. Joo. Niin, kerro vaan. Koko kala, kun ne tota... Sit kun menee tarpeeksi huonon näköisiksi, ne otetaan... Ne otetaan niinku... pois siitä tiskistä. Joo. Ne laitetaan semmoseen muoviseen lihalaatikkoon, missä on pussi. Sitten... Tervo. Sitten ne laitetaan sinne... Niitä piti jättää siihen tiskin taakse. Niin. Ne laitetaan sinne takahuoneeseen. Joo. Siellä lämpimä takahuoneen 30 astetta ja ne on siinä 7 tuntia. Voi, jos aamuvuoro ottaa, niin 12 kello ympäri. Joo. Niin sitten kun on jauhelijamylly, laitetaan sinne 10 kiloa silakoita sen päivän jälkeen, lämpiä silakoita, ja pyöritetään sitten myllystä läpi. Sitten Korin lähtee reenaan jalkoja, jos laitetaan seikkerin ja silakat. Joo. Laitetaan vähän kuukautisverta vähän mukaan, niin saa aminotkin päälle. Sitten Korinari juo sitä. Joo, se meni siinä. Ja lopputulos on tossa. Joo, ei tullut paljon. Juu. Hyvä, kun veti sitä lämmintä kuppia reenijuomaan, niin jumalauta kun maistuu hyvältä. Se on tämä amoinokeissi. Oliko hyvää ruokaa? Ainakaan hyvin sulannut ammutalla. Hyvää viinaahan tää on. Mutta eiköhän tänä oteta oliko jo kunnolla keittoa. Ei. Mä oon miinuksella. Oi. Ja kvarrekin. Joo. Okei. Okay. Kaistu voi lähteä mökkeelle. Katsotaan vielä toi... Beach-tilanne. No täällä me vedetään. Pitäisikö käydä kattoo toi Muscle Beach tuosta takaosasta? Käydäkö kattoo Muscle Beachillä? Mä olen jo pieni. Väinö on täällä. Oh. Muuten paha nää portat. Moris Väinö. Moris. Muscle Beach. Lasarin masalut, niin se onhan täällä joku käynyt pesuun. Mäkin käyn kyllä pesulle, vähän suoraan mökille. Semmosia. Heti böönat iski sieltä. Okei, okay, vaan liitto. Joo, täällä vedetään. Hyvä Väinö. Pakaroilla. Nätti joo.